No voin kertoa, että tämän asian äärellä pitää vähän hidastaa ja pysähtyä miettimään. Joo. Pitääkö pysähtyä? Ei kokonaan. Eiku, tänne ei pitää olla hauska video, koska tämä on myös vakava-aiheinen video. Mutta ehkä se on hyvä, että on pieni semmoinen kepeys tässä kuitenkin alkuun. Puhutaan vähän tästä lakialoitteesta, eli mikä sen tarkoitus on oikeasti ja miksi se on tehty, miksi se tarvitaan. Mennään heti sinne päätyyn, syvään päätyyn ja ainoaan oikeaan syyhyn, miksi se lakialoite on tehty. Se on tehty siitä syystä, että sekä vanhalla termillä kiusatut että kiusaajat, eli molemmat uhrit, tarvitsevat juurisyiden hoitoon yhteiskunnan, kodin ja koulun. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että me ollaan monella tapaa yritetty puuttua asiaan. Me ollaan tehty monenlaisia ratkaisuja, sanktioita, rankaisuja, seuraamuksia ja myös kokeiltu koulusta erottamista, jälkiistuntoa, vähän eri paikoissa, eri tiloissa, opiskelua, syömistä, eli tietyllä tavalla eristämistä porukasta. Ja mikään näistä ei toimi. Ja mä luulen, että suurin syy on se, että se tärkein asia, eli juurisyy, miksi lapsi voi tosi huonosti, hänellä on hätä, ja tähän hätäänsä hän hakee huomiota, nähdyksi tulemista ja kuulluksi tulemista erittäin julmalla ja ei niin miellyttävällä oirehdinnalla. Ja tämä juurisyy, mikä on siis syy siihen, että lapsi kiusaa tai toimii niin, että voidaan puhua henkisestä tai fyysisestä väkivallasta, niin se syy täytyy selvittää. Mm. Siihen täytyy olla velvollisuus ja vastuu kodilla, koululla ja yhteiskunnalla yhdessä. Ja tämä juurisyyn hoito on meillä jäänyt tekemättä ja siksi tämä kierre on jatkunut niin kauan kuin koulu on ollut olemassa. Ja kun me saadaan se lakiin kirjattua, niin se tarkoittaa sitä, että opettajat saavat niitä arvokkaita tarvitsemia lisäresursseja käyttöön, jotka mahdollistavat sen juurisyyn hoitamisen ja selvittämisen erityisesti tältä kiusaajalta. Koska mä oon omassa työssä huomannut se jo vuosia ajan, että niin hassulta se kuulostaakin, niin jokaisen ikävänkin teon takana on positiivinen aihe. Ja nyt kiusaaja yleensä peittää omaa kipuaan, omaa suruaan, omaa pelkoaan kiusaamalla, on se sitten nuori tai aikuinen. Tämä on ikäriippumaton kysymys, mutta nyt puhutaan tietysti lapsista ja nuorista. Ja se, mikä sieltä puuttuu, niin on kokemus nähdyksi tulemisesta, kuulluksi tulemisesta, ymmärretyksi tulemisesta, kohtaamisesta, joista yhdessä muodostuu sellainen kokemus, että mitä on aito välittäminen ja rakkaus. Eli se kiusaaminen on aina oire siitä, että rakkautta puuttuu. Ja tämä ei ole mitään liirumlaarumia, vaan tämä on ihan täyttä totta. Jokainen ihminen sisimmässään tietää sen, että kuinka käsittämättömän kivuliasta se on, jos ei saa rakkautta tai jos joutuu hylätyksi. Ja hyvin usein me syyllistetään kiusaajia vain lisää, mikä itse asiassa pahentaa sitä tilannetta. Se pahentaa sitä, että se kiusaaja luulee, että musta on oikeasti jotain vikaa. Minä olen paha ihminen. Eli jos me halutaan katkaista tämä niin sanottu väkivallan kierre, tai siis pahuuden kierre, niin meillä täytyy iskeä siihen sillä parhaimmalla vastalääkkeellä, eli rakkaudella. Ja tämä ei tarkoita nyt sitä missään nimessä, että me täytyy etsiä enää yhtään ainutta syyllistä, koska sillä me ei voiteta mitään. Vihaamalla ja syyllistämällä lisää, me lisätään vain vihaa ja suuttumusta ja katkeruutta, ja mikään kierre ei katkea. Eli nyt me tarvitaan aitoa yhteistyötä, aitoa välittämistä, aitoa myötätuntoa. Ei tämä ole kodin vika. Vanhemmat on varmasti parhaansa tehneet ja ne ovat tosi uupuneita tässä nykyyhteiskunnan järkyttävästä suoritusyhteiskunnasta, jossa täytyy juosta tosi kovaa koko ajan. Koulu on yrittänyt parhaansa, siellä on opettajia, joiden päävastuun opetuksessa ja opettajat ei selviä siitä pahoinvoinnin juurisyn hoitamisessa yksin. Me tarvitaan muita tukijoita tosi paljon. Kyllä, ja sitten näillä malleilla on pitkä historia. Eli esimerkiksi sodan kauhut, niiden unohtuminen vie aikaa keskimäärin 6 sukupolvea. Eli se, mitä me nyt nähdään nykynuorisossa, on itse asiassa perintöä siitä puhumattomuudesta, mikä on tullut ihan täältä niin kuin 40-luvulta saakka. Siinä ei ole kovin montaa sukupolvea välissä. Ja nyt me nähdään se syvältä pinnalle noussut oire, eli se, että kiusaaminen syntyy juurikin tuosta puhumattomuudesta ja siitä, että ei ole kohdattu. Ja se, että meillä kaikilla ihmisillä, ihan jokaisella ikään riippumatta,
Meillä on äärettömän suuri ja syvä tarve tulla kohdatuksi. Me tarvitaan läsnäoloa, että ihmiset huomaa meidät, näkee meidät. Ja se on se suurin tarve, mikä yleensä on siellä myös siellä julman ja huonon käytöksen taustalla. Eli ei meidän lapset, jotka käyttäytyy huonosti, tai aikuiset, jotka käyttäytyy huonosti, ei ne ole psykopaatteja ja hulluja. Mm. Ne oikeasti tarvitsisi vaan, että joku välittäisi ja näkisi heidät. Kyllä. Ja tämä on nyt se syy, mitä me halutaan tällä aloitteella. Tosi syvää rukousta ja siltaa kaikkien meidän välille rakentaa, että me yhdessä voitaisiin puuttua tähän asiaan, joka on liian kauan jatkunut. Näitä laiminlyöntejä ei saa tulla enää yhtään. Joten jos sä haluat, niin kuin varmasti haluat auttaa koko yhteiskuntaa, säkin varmasti tunnet lapsia ja nuoria, tai sitten sulla on omia lapsia, niin on tosi tärkeää muistaa sellainen ikävä tosiasia, että THL:n tilastojen mukaan 16 000 nuorta kärsii viikoittain koulussa kiusaamisesta. Se on järkyttävä määrä. Ja tähän täytyy saada stoppi. Ja ei odoteta sitä hetkeä, että itse joutuu somessa tai työpaikalla aikuinen kiusatuksi. Ei odoteta sitä hetkeä, että oma lapsi tai ystävän lapsi tai kummilapsi on kiusattu. Vaan puututaan nyt ja muutetaan tämä systeemi niin, että me voidaan sanoa oikeasti, toivottavasti mä sanon pian, että me muutettiin tää yhdessä. Kyllä. Me saatiin se oikeasti loppumaan yhdessä. Siihen mä haluan uskoa. Ja tähän tarvitaan teitä kaikkia. Joten kyllä. Ota se minuutti aikaa. Mene käymään tuon lakialoitteen sivuilla. Käy allekirjoittamassa se, niin se menee siitä sitten ihan varmasti eteenpäin. Oletettavasti hyviin käsiin. Mä tiedän, että tämän ottaa varmasti vastuulleen juuri oikeat ihmiset, jotta me saadaan tää tilanne varmasti kuntoon. No niin, ei muuta kuin jatkakaa tekin siellä tulevasta talvesta nauttimista. Täällä sitä ainakin on ihanan paljon. Heippa! Hei hei! Moista leikätys.